tiedät mitä mä sanoin äsken, teis mitä. Seuraava kappale, mennään takaisin kouluun. Onks tästä ketäkään ikinä koulussa? Yes. Nyt mennään tonne matematiikan tunnille ja sit sen jälkeen mennään tonne eläintiedon tunnille, niin kuin sanotaan. Niin, klassinen eläintiedon tunti. Mennään. Sarja hukas. Voi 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 voi. Niin, mennä, yes. Soittaa noita harmonioita kohtiin. Varo ettei suhtu hulkki. 4. Se on tunteiden tunti. 5. Ei saa töö juuri mitään. 6. Ei kuulemma pysty hengittää. 7. Nytä nimi supersuperinnolla. 8. Herkko on pieni kiire. 9. Siellä on sisi, mutta sielu. 10. Siellä on soitti kutsuminen liian. 11. Se oli niistä aika huolista. 12. Jos muutun suuret sinät soita. Ei se on palkka, ei se on palkka. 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 Ei se on palkka. Ei se on palkka, kirjiin. Se luettelee eläviä siiliin. Terävät viikit, varo syntyjen murmeli. Tän päivän loput koskaa kameli. Tarvii jeesi, mutta sen kannattaa mikki. Miksu on päällä se turkki, nalepu. Kuuna ja turkki, kippari. Liku muppeli, myyrä. Kaiva kunneli, kummeli. Se ei oo eläin, se on auto. Puhio siellä. Kuhun se vähän outo, osapi, ootko kirahi, sato seetra, toisen kotiin savanni, alun kotiin lepra. Ei se ole palkka, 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 ei se ole palkka.